yksi on poissa, menee samassa järjestyksessä. Okei. Okay. Meni seisomaan tällainen ja osteli sitä. Siinä. Okei. Eli varakoirat tässä. Otsi. 3163 maksikilpailevien joukkueen Viron katuragit pikkuhiljaa lähtöpaikalle päin. Ei ole vasta kuin 2 ragia. Tämä postoni, joka menee nyt rataan, niin on todella hyvä liikkeinen, vauhdikas. Ja sitten on ilmeisesti Irkovi Vuola, joka on nyt radalla. Ja Oona. Kaini alas. Sanoi, että Koskisen Raimo on kyllä ihan sanoisa mittainen mies, kun sanoi, että sitä kovaa porukkaa tulossa tuolta Bostoniporukasta ja läheisimpänä ei suinkaan ole viimeinen eli ankkuri eli Pelle. Mutta hyvää väkeä on tulossa. Nyt hukku rata. Otapa sieltä este numero 15 esimerkiksi. Noin. Pieni ulkopuolella apu ehkä lienee paikallaan vielä näistä kartteluista. Ja sitten mennään potkaisemaan käyntiin tuo ykkösradalta Maxi-kilpailevat, tai Maxi Open Class tasotut rata. Ja Maxi Open Class tasotusradallahan on tuomarina Timo Kleevla. Itse asiassa 3 minuuttia aikaa vielä, jos mennään ihan virallisesti. No hätä. Ja nyt on tuolla Bostonin radalla ilmeisesti itse Pelle, jota ohjastaa Raimo Koskinen. No nyt siellä tuli pikkasen erimielisyyttä siitä, että mitä pitää tehdä. Pelle ei nyt viitsi putkeen mennä millään. Maxin kilpaileville Open Class päälle kerrotaan, että ensimmäinen tutustusryhmä on 17.09 ja siinä on viimeinen koira 1724. Kilpailevien Maxien joukkueradalla on Irskin joukkueen viimeinen koiraradalla. Valmistautuu 3163 Viron katuragit eksottu joukkue ja myös painisjoukkueen Karvan koirat voi alkaa kippimään lähtöpainolla. Timo. Kleevla. Voidaanko me aloittaa? Olla ihan pikkasen pari minuuttia etyä se haittaa. Hyvä. Haluatko kertoa jotakin heille? Mä kerron, selvä. Elikkä Maxit 17.24 on eka